Ollaan perillä! Ajattelin tommosella, sitä on joutunut sopimaan. Joo. En ole kyllä sodittu koskaan. En ole kyllä itsekään joutunut. Tässä on noita ääniefektejä. Pistetäänkö lukku kiinni ja lähdetään menemään? Täällä istuu pitempiä lentoja, niin olisi kyllä niinkö... Sä esimerkiksi meikäläinen ei ihan mahu tänne. Tää on tota... Ei jumala. Miltä nyt tuntuu? Miltä melon maistuu? Kun sä oot tottunut tommonen ohjaussauvan käsittää. Älytä meini. Siis mä haluaisin lentää näitä vehkeitä. Sun pitää tehdä niinku punki Antti. Tykki, ilma. Tästä katsomaan, että toimiiko tuo heittoistu. Vittu tos tympiä, kun löi pään tuohon palakkiin. Ei tämä kyllä periselle paras. Mutta ehkä se sitä ei niin, niin huomaa sitten tuolla niin tilanteessa. Se on just niin kuin me ostaan tämmöstä tuommoisesta niin hävittäjäliikkeestä, niin sinne kannattaa katsoa sekin, että minkälaista se voi istua. Sä kuitenkin istut siellä niin joka päivä 8 tuntia, niin se on tärkeää. Niin siis silloin kun ostamassa tämmöistä itselle. Niin, jos olet ostamassa itselle, niin, kannattaa katsoa sekin, että... Anpa tänne kanssa. Ja sitten automaattilaatikot, niin nehän näissä, niin ne hajuaa viivoja sisällä. Öljynvaihtoväli on kyllä niinku... Ja sitten pitää kysyä, että onko tässä niinku ketjukone? Vai tuleeko hihinanvaihtoja? Niin nähdään joku vanhempi. Niin. Ja sitten jos on suolattu oikein teitä, niin sehän ruostuu. Täytyy kyllä sanoa, että näitä namiskukkeleita on täällä kyllä niinku enempiä ja vähempiä. Oikeastaan enempiä. Kuinka paljon tuossakin on nappeja tuossa sinun oikealla puolella tuolla alhaalla? Legenda kysymys. Jatkaa elämää. Kaikkea sitä vaneeristakin on. Lähden vähän tollaan niinku hilseileekin tuo. Thank you.
Rähimä. Tää taisi tulla vähän lujempaa. Niin, sais. Batman on. Ja tommosia älyttömiä pomppia. Kyllä näköisiä. Niin pikkupoikia niin pääsee tämmöiseen paikkaan, ne pistää kaikki vehkeet aina huutamaan ja kaikki käy räpläämässä. Ja... Totta kai. Tämä on kyllä aika siisti. Siisti paikka tämä. Lapsuuden suosikki leluuni oli tämmönen pahvinen lentokone. Nää lensi tosi hyvin. Nyt on aika ottaa revanssia ja mennä tuonne pihalle kattoo, että onko tää muistikuva totta vai onko tää niinku kaikki lapsuuden elokuvat, että kun ne aikuisena kattoo, niin pettymys. Nyt lähet. Yes. Yritetään uudestaan. Aika hienosti laskeutuu. Ei se aivan taivutonta appoja. Se vaan ottaa oikealla lailla tuulta siipien alle. Taitellaan vähän siipiä. ei se koskaan saanut ton pitemmälle lentää. Niin se on vasta virtaan. Yeah! Oho! No niin, nyt heitetäänpä vitun lujaa. Vähän vauhit tuolta. Nyt lähti saatana! Jaa!